Tervetuloa uudelle videolle. Tänään olisi tarkoitus ajaa 24 tuntia, tai tänään ja huomisen aikana. Ja tarkoitus pysyä tässä Espoon, Helsingin ja Vantaan alueelle, ja lähdetään ihan hirveän kauas tällä kertaa seikkailemaan. Tosta pistetään kelloa 24 tuntia ja sitten ei muuta kuin menoksi. Joo. En ole sen suuremmin tosiaan miettinyt, että mihin suuntaan lähdetään. Pitää koittaa näissä ylämäissä muistaa mennä ihan hissukseen rauhassa, kun mulla ei kuitenkaan mikään kiire mihinkään. Molemmin puolin hiljaa tai kovaa, niin 24 tuntia on edelleen 24 tuntia. Tehdään niin, että käydään tuolla Suvisaaristossa kattelemaan, siellä on kivoja maisemia. On se nätti. Suomen kesä. Hienosti kuuluu heinäsirkkojen soitto. Vois myös ajatella, että se on vapaa-ajalta, mikä sirittää tuolla, mutta ei. Puomi, 100 metriä, bom, hehe. Tornissa käyty, on se kyllä korkea. Nyt sitten lähdetään vaikka pois tältä Suvisaaristosta ja shoutoutit Kaampiapina Jaakolle, kun hän jollain videolla selitti tämmöiset pussukat, minkä saa tähän ohjaustankoon. Niin tässä on kätsy ladata vermeitä matkan aikana, niin mäkin kävin ostaa tämmöisen, niin katsotaan miten tää toimii. Tässä nyt, että onko helpompi ja nopeampi kuin tuolta kassista kaivella. Oi, hyvä tärinä. Ois täällä velia. Tunti takana. Tätä menoa jos jatkettais niin 12 kilsaa tunnissa, niin 250 varmaan. Mutta kuten todettua, tässä ei oo kiire mihinkään, tää ei oo kilpailu, pääsee mitä pääsee. Toisessa ihan pirun hienoa päästä 300 kilsaa. Se on aika pitkä matka. Mutta katsotaan. Polkaisu kerralla eteenpäin. Taas meinas lähtee laukalle ylämäessä. Mennään ihan sinne pienimmälle, kevyimmälle vaihteelle ja rauhassa. Jebou! Kiitää oikein. Tääkin on kiva tässä, kun ei oo suunnitelmaa, niin mennään semmosia mestoja, missä ei koskaan käynyt. Siis tää pussukassa lataus ideana hyvä, mutta musta tuntuu, että aina kun vähäkään pyörällä tälähtää, niin se toi GoPron akku on niin löysästi tossa kiinni tossa lataustelakassa, että se ei irtoa sen liitteyksistä. Ja itse lopettaa lataamisen. Pitäisikö tohon Olisi kyllä hyvä, jos tuohon
mulla ei omaa 3D-tulostinta oo. Mutta jos aika kirjastosta kävisi tulostamassa semmosen palikan tuohon päälle, joka pitäisi tuoda akkuu tukevasti kiinni tuossa telakassa. No, tuolla on ei hitto, eihän mulla järjeltä yhtään sitten tääkin, niin eiku. Mulla on siis takajarru ihan lussu. Mitä ihmettä? Kyllä se niinku puristaa, mutta ei tarpeeksi. Pitää varmaan vähän kiristää takajarru niinku. Mä luulen, että jos mä sitä nyt teen, niin mä en tee sitä missään vaiheessa. Mä ihan hirveästi tarvii kiristää. Niinku tossa. Joo, mykkäpetre. Makeimesti. Tällä hetkellä tuntuu tämmöseltä Espoon ympäriajalta tää meikäläiset matka. Nyt mä muuten keksin tuohon akkulataushommaa ratkaisin. Ei tarvitse mitään 3D-tulostaa mitään. Vaan kun mä käyn kotona, mä menen tänne päin, niin siis kuminauha tohon noin. Tuon akun telakan ja akun ympärille. Niin sehän pitäisi tarpeeksi kireällä. Sillähän se toimii. Ai että. Jaa, lähdetäänkö nyt vaikka tänne päin. Ja lämpättiin. No näin. Juhuu! Jebo, mikä alamäki. Mä luulen, että tämän haasteen tärkein juttu on se, että kun mä pitää jossain taukoaika, just käyn kaupassa, niin ei saa istua. Missään nimessä ei saa istua penkille. Koska sitten sieltä ei ole kiva nousta ylös. Meikä tässä ihan kohta kotona ja käyn siellä tosiaan ne pitkät pöksyt vaihtaa, kun kello on kohta 9, niin ei tule sitten kylmä täällä yöllä. Palataan kohta taas sitten tien päälle. Tää tauko kestääkin vähän pidempään, kun nyt on otettu pullat uunista ja kahvit keitetty siihen kylkeen. Emmi on paras. Kyllä taas jaksaa mies polkea. Nyt on pullat syöty ja laitettu kuminauha tähän, niin nyt nämä ainakin toimii. Tää on 6/5. No niin, nyt on kotona käyty, pulla syöty, kahvi juotu, pitkät housut jätetty jalkaa, saatu toi kamera-akku ja latausysteemi toimivaksi. Ja nyt matka jatkuu.
Niin 20 tuntia 25 minsaa jäljellä. Ja ollaan menty melkein 40. Mä en tiedä mikä siinä on. Nyt kulkee. Nyt niinku rullaa ihan sika hyvin. Ja tässä on muutenkin tosi hyvä asfaltti. Onko se pulla? Ja kahvin kofeiini. Onks mä vaan ihan sika vahva? Vai onks mulla sit joku myötätuuli? Ja mä oon jotenkin tosi hyvässä ilmanpaineessa tähän suuntaan. En tiedä. Jotenkin vaan kulkee. Niu. Ja myös tässä kohtaa mä huomaan, että ihmisillä on jotain lamppuja päällä, eikä meikäkin voisi laittaa tätä tuikun päälle eteen ja tuolta myös taakki. Mennään sittenkin tänne jo. Tää on nyt mäkin taas, missä pitää ottaa ihan iisisti. Tähän se lähtee tuuttaamaan, niin sit on jalat rikki. Tää on raskas mäki. Raskas mäki. Mä luulen, että kun päästään tuolta autosairaalasta pois, niin tänne ei tule enää uudestaan tän haasteen aikana. Kai täältä niin jossain pääsellä tasaisestikin läpi, mutta sitten tietenkin tässä on pullussa puoli, että tuolta tulee pitkä alamäki. Ja alamäistä me ei tykätään. Joo. 4 tuntia menty, 20 jäljellä ja melkein 50 kilsaa takana. Nice. Ai niin, tietenkin. Kaupunkihan vaihtuu. Me ollaan Helsingissä. On ihan. Ai että. Tällä on kyllä hienoa hommaa. Hienoa touhua. Täällä me nyt ollaan Boulevardilla. Tai siis minä. Täällä on muitakin. Mä täällä yksin on, mutta itsekseni. Mä en nyt tiedä, oliks tää stadikeskusta niinku järkevä reitti. Tää menee ihan sikahitaasti. Ja vihreä aalto jatkuu. Ja sepä nyt voi aalloksi sanoa, kun ei tässä hirveen monia vihreitä on vielä menty. Vihreä. Nyt on tää uudet sillat testissä sitten. Oho, klong klong. Tähän kohtaan otetaan tämmönen väliaikatsekki. 19 tuntia kohta jäljellä, eli 6 tuntia menty ja kilometrejä kohta 60. Ihan jees. Joo, jatketaan matkaa eteenpäin.
Joku tuossa etupyörässä hinkkaa ikävästi. Tiedät, onko se tuolla jarrussa vai missä se on? Niin nää on ne mitä ihmiset sanoo, että on huono systeemi. Vähän inhimillinen tää nousukulma. On toi valtava pylväs. Sitten seuraaville penkille pysähtyy ja eturenkaan irti ja laittaa takaisin paikalle. Hän tuu kiekko kun... Ja mitä se? Se ääntelee tossa noin. Kyllä sitä ajamalla lähtee pois se ääni. On tää pitkä silta. On tää kyllä pitkä silta. Ai että. Sitten on pitkä alamäki. Ai että. Kyllä kelepaa. Kyllä mä sellainen jokseenkin ymmärrän, että ihmiset valitti noista saumoista. Mikä se on, laajenemissauma? Sitten toisaalta niin siinä on kyllä, kun niistä on tiedotettu ja kaikki tietää niistä, niin en mä sitten taas toisaalta ymmärrä, että mikä siinä on, ettei voi tarvitse hidastaa siihen. Ja heinätilkat sirisee täällä pusikossa. Jaa, täällä ei oo katuvaloja. On pimeä. Mikä ihmeen takia tässä ei oo valot päällä? Come on. Helsingin kaupunki. Mikä juttu? Miksi ei ole valoja? No tuolla sitten taas on valot. Ja nyt en tiedä, että onko tää yksisuuntainen pyörä. Ja olisiko miten nyt on toiselle puolelle koko autotietä. Mutta mennään tässä nyt, jos tulee, että mä oon väärällä puolella, niin vaihdetaan toiselle puolelle. Ei se vaikeampaa. Oli hyvä idea toi kuminauha tuohon akkulaturin ympärille, niin nyt ei ollut mitään ongelmaa akkulataamisessa. Joo, kyllä tää näkee yksisuuntainen pyörätie. Vois melkein siinä Herttoniemessä heittää se rotsin päälle, niin ei tuu kylmettymistä täällä. Tää on jotenkin siistii. Pimeässä kaupungissa vetää täällä. Tietenkin täällä niinku sitä liikennettä on kaikkina vuorokauden aikoina, mutta tässä on jotain siistiä. Jotain makea tässä on kyllä. Tulee myös vähän huomioväriä tähän touhuun.
Oli sen verran pimiä, että ihan hyvä, että on vähän väriä lisää. Ei käy mitään haavereita sen takia, että joku ei näkisi mua. Mun mielestä pyörässä kävi heijastimia. Käytettynä ostanut tuon filterin, niin on edelleen omista laittanut tonne haarukkaan tämmöset heijastinteipit ja taakken myös. Ja sitten tossa pussukassakin on tommonen. Ja sitten jatkuu matka. Kliksläksiä. Tässä välissä voisi olla hyvä käydä vessassa, niin ajetaan tästä Kontulaa käymään äitin luona vessassa. 3, 2, 1, nyt. Ei, kato, melkein oikein. Yeah. Itäkeskukseen saavuttu. On tää kyllä touhua. Ei voi muuta sanoa. Tossa on varmaan lasinsiruja. Oi voi. Voi. Ihanaa, että se laatotuksella kun tärisyttää. Pitää mennä ihan rauhallisesti, ei rikota nopeusrajoituksia. Vähän koko ajan noin terävemmät rootvalit jännittää. Koska puhkee kumi? Lopetetaan vähän päätä, jos se ei menisi ollenkaan tällä reissulla. Tietenkin mä annan siihen inksasi, että saa nähdä. Vessatauko pidetty, juomapullo täytetty ja matka jatkuu. No tossa just katsoin, laitoin kännykän tonne lataukseen, ei viitti kaivaa sitä enää, niin mitä mulla on 18 tuntia vähän vajaa jäljellä ja 75 kilsaa takana päin. Paini taas nappia taas. Liip. Voi olla, että huomenna hartiaseutu ja muutenkin niskat aivan jumissa. Ei oo tullut syötyä, vaikka piti syödä. Perkele tatu. Ei oo niin vaikeeta. Joo, lisää toinen stoppia. Otetaan se tupla. Box. Ajetaan rostisteet. Ai. Juhuu perkele. Noin. Ja. Näin me saavutaan Vuosaaren metroasemalle ja Kolutukselle. Tässä ei kyllä paikkoja koluttu. Jos harrastaa sitä tilehuntingia, ja nyt tulisi paljon ruutuja tällä reissulla. Ihan sikana. No niin, pitikset Ismos käyty. Hyvä tässä kehän varressa ottaa tauko, niin vähän Red Bullia, että saa kofeiinia ja otetaan just 3 jo. Sitten ostin myös mansikkamehukeiton ja pari patukkaa, niin jaksaa taas hetken aikaa. Ja matka jatkuu. Ai vitsi. Aika oli pylly aika kipeä. Taas tähän väliin väliaika
tietoja. 16,5 tuntia jäljellä. Ja on menty 86. Kohti 100 ollaan menossa ihan hyvää tahtia. Sitten alkaa ihana Viikin suora. Ai vitsi. Ja, mutta hei, tässä mä haluan mennä nyt tonne toiselle puolelle. Mä en halua mennä tänne. Ja mä tulen takaisin päin. Taas vähän takapakkia. Ei oo mitenkään uutta mulle. Niu. Ei oo ruuhkaa tällä hetkellä. Kaching. Noniin. Tää on aika hieno tie. Eikä ketään missään. Niin taas ylämäki, niin himmaillaan. Ei oo mikään kiirettä. Mulla noin vaihteet ei oikein toimi kunnolla. No niin, täältä alkaa sitten Vantaanjoki. Tai eihän se tästä ala, mutta tästä kohta alkaa meikäläisen matka Vantaanjoen rannassa. Nyt on kyllä niin pimeä, että ei täällä kyllä näe yhtään mitään voisimia katsella sitten, mutta wow. Hienosti kimaltelee toi valo. Hei, tossa on hyvä. Tossa on hyvä. Tämmönen rako tossa puskassa. Mennään siitä. Noin. Takaisinpäin taas. 180. Sitten alkaa hiekkatie. Käntsä gravelia. Mä en tiedä, näyttääkö se miltään sen videolla, mut jotenkin tää taivas on ihan törkeen makee. Tässä on hyvä hetki pitää pieni breikki. Ai että. Mä voisin vaikka tässä välissä esitellä mun pyörän. Tälleen keskellä yötä kun ei oo valo, niin kännykään valolla mennään. Niin tosiaan White-merkkinen. Ei GX-liittee. Tässä oli mikäs toi nyt onkaan? Decode R-jarrut. Sen edessä ja takan samat. Joo. Clarixen vaihtaja. Oliko tää 8 vaihetta takana? Edessä 2. Mä en kyllä oikein koskaan käytä isoa vaihetta tuossa edessä. Että mä oon monesti miettinyt, että pitäisikö muuttaa yksivaihteiseksi eteen. Mut mä en sitä koskaan tehnyt. Nyt on pimeä. Just sanoin, että en mä tarvitse muuta nää pikkutuikut. Mutta nyt mä kyllä kaipaisin kunnon lamppua tähän kohtaan. Hyvä pikkulia päiväsarasta.
Niin täällä on kuitenkin katulamput, mutta ne ei oo päällä tietenkään. Ai vitsi, katuvalot. Ihanaa. Noin, 15,5 tuntia jäljellä ja satko tänne. 101,35. Nice. On tää aikamoista. Mutta hei, nyt kun ollaan tässä, niin käydään kattoo Kuninkaan tammea. No, pihakahvila ei tää tähän aikaan auki varmaan. Ihmetellä, jos on Kuninkaan tammi. Oh. Oi iso puu. Tänne pitää nyt sitten mennä, niin päästään joen yli. Tässä on silta. Siinä se vesi kulkee. Mutta me kuljetaan eteenpäin. Voisi alta pikkulia pois tätä metästä. Joo, ehkä me menisin. Täällä on valot. Me ei haluta enää. Ui vitsi, aurinko alkaa sarastaa. Ui juma. Ui juma. Hehe. Tulloo aamu. Ai että. On se nähty. On se nähty. Jossain, missä lie pientaloalueella. Käsittääkseni Vantaan puolella. Kait. Kiva, että alkaa oikeesti päivä sarastaa ja tulee valoa, niin voi laittaa nämä tuikut pois päältä. Ja se meinaa myös sitä, että yöstä on selvitty. Mahtava fiilis. Tää on jotenkin hauska, että musta tuntuu, että mä vietin noin vuorokauden pimeimmät tunnit paikassa, missä ei ole liikennettä muutenkaan. Niin jotenkin niinku, miksi? Mutta se oli ihan erikoinen metsätaivalle siellä keskuspuistossa ja Vantaajoenrannassa. Tuossa on noiden istutettujen puitteen vieressä. Mä oon välillä ihmetellyt aikaisemminkin, että on se ihme putki, jossa on korkki päällä. Että onko ne ollut joku altakastelusysteemi noille istutetuille puille? Vai mikä homma se oikein on? Jos joku tietää, niin voi kommentoida sinne kommenttikenttään. Mikäli tässä vaiheessa video on, niin on ketään katsomassa. Eikä siinä. Jos ei oo, niin ei oo. Ja jos joku kukaan ei tiedä vastausta siihen, niin ei se haittaa. Mä voin tietenkin itekin se selvittää. Hui! Nyt on hyvä vauhti. Mitäs tässä sanotaan? Päällysten vaurioita. No niinpäs onkin. Oho. Mutta näähän on. Oho. Korjattu osittain ainakin. Niu. No se ei kestänyt myös kauan. Ja taitaa mennä joen yli. Sitä ei olekaan tässä montaa kertaa vielä tehty. Mutta tämmönen on Vantaa. Peltoa ja peltoa. Ei mitään vihaa Vantaata kohtaan. Vois kuunnella tähän väliin ton mikäs se onkaan? Kaleva Vantaa biisin. Mä laitan sen heti soimaan. Suomenlanden kaupunki. Vantaa, Vantaa. Identiteettiä. Vantaa, Vantaa. Voidaan asua Helsingissä. Vantaa.
Hoho. Aika olla jalat puhki. Vantaan laakso. Noniin. Tässä on taukoja turhan paljon pidetty, niin pidetään nyt taas yksi tämmönen jalottelutauko tässä kauniin kyltin vieressä. Vantaan biisissä sanotaan, että koen kuuluvani tänne paremmin kuin wannabe espoolaisten joukkoon, niin mä en nyt tiedä, että kun mä oon muuttanut Espooseen ja asunut siellä puoli vuotta. Niin onko mä wannabe espoolainen? Ehkä mä oon. Mutta onhan tää hienoa siis. Jotenkin pellot ja metsä. Onneksi ei enää tarvii ajaa pimeässä metässä. Jatkaa matkaa eteenpäin. Nyt on hetki aikaa ollut tää pussuka tässä ihan tyhjänä, kun mulla on powerbankki tuolla taskussa. Siitä menee piuha tähän mikin vastaottimelle. Ja sitten taskussa on lyhyempi uspi, johtaa lataamassa niitä GoPro-nakkuja. En tiedä kiinnostaako ketään, mutta kerranpahan nyt kuitenkin. Ei kukaan kysynyt. Mutta mitäpä sillä väliä, kun tää on mun video. Mun piti kuunnella Stigin Roy Orbison Mä ajan koko yön. Mut mä unohin. Niin nyt on laitettava se seuraavaksi soimaan. Kyllä se vielä yötä on, kun kello on kohta 4. Mä ajan koko yön. Niin kuin Roy Orbison, mun sydämeni lyö tun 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 tun. Se aivan hervoton jo on. Pullossa nää kun yhden hörpyn verran vettä, niin pitää varmaan krokkaa kohta se mehukeitto. Mennään tänne. Niin tosiaan nyt olisi kotia kohti suunta tässä välissä. Alkaa päivä sarastaa ja aika lämmin, jos pikki housu, niin voi olla shortsit jees. Sitä rotsinkin voisi droppaa pois päältä. Ja sitten aamukahvi. Se tekee aina hyvää ihmiselle. Sitten plus 15 astetta kello on 4. Sitten tästä tuli mieleen se, kun on nähnyt joskus niitä TikTokkeja, missä joku niinku on kuvannut jossakin, että se on niinku poistanut ihmiset siitä. Niin tää on siis ihan aivan kaupunki. Mä en oo hetken nähnyt yhtään ihmistä. ei missään ketään. Ihan absurdia. Vitti. Leppävaara. Sinne mä haluun. Mitä? Nyt mä piutaan mulle teun käytös. Vai en tee. Mä menen tänne. Mä menen tänne. Maalautarinan main character. Etsinä Mapsin. Puutelija. Hyvä reitti. Kadulla tätä vielä. En käynyt oikealle. Ei, kun suoraan. Ei. Ellähän ymmärsi, kun mä menen täältä. Kuten ymmärtää. Taas, no niin, nyt ylämäki rauhoitu. Ei oo mikään kiire mihinkään. Valio, jos haluu sponssaa mua joskus, niin mä oon avoin. Voin vaikka mainostaa maitoa niinku Lauri, ei kun kuka se on, Kettomasa. Joo. Mehukeitto ihan sama mulle. Ai vittu, Espoo!
Espoo! Hehe! Täältä tulee yksi Wannabe espoolainen takas kotiin. Ai että. On tää aikamoista touhua. Kamma! Ja me saadaan 2 kylttiä. Oi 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 oi. Ja valot sammuu. Just silloin kun tää Wannabe espoolainen ylitti rajan, ne valot sammuu täältä. Sattumaako? Tuskinpa. Pitää kyllä mahua tänne. Hyvää päivää. Komia taivas. Ai, tuolla. Ja. Kyllä se heti tuntee, kun jotain syö. Niin jotenkin tulee semmonen vahvempi olo. Oho. Ja taas valot sammuu. Noin. Ei loskat roskii, eiks niin? Mulla lähti täältä soimaan T-Birdi silloin, että leikattiin suoraan siihen hypekohtaan, mutta ei vaan jaksa. Ei oo jaksa. Ja ylämäki. Eiku vittuu tuo. On vaikeeta. Ei oo vaikeeta. Painaan tässä kampiapinaa. Nyt on vaikeeta. Mut onneksi mikään ylämäki ei jatku ikuisesti. Ja sen jälkeen tulee alamäki. Ihanaa. Nyt vaan annetaan tätä loiva alameen viiä hetken ja leputetaan vähän jalkoja. Taas voi kysyä, että onks tässä mitään järkeä? Niin ei. Ei oo. Onks tää hauskaa? Välillä. Onks tää perseestä? Välillä. Onks tää enemmän hauskaa? No todellakin. Taas on tää, että ei mene liian kovaa, niin hilkata 30 nopeusrajoitusta. Mennään ihan verkkaisesti hissukseen. Nyt tuntuu hyvälle. Nyt tuntuu, tai siis jalkoihin sattuu, pyllyyn sattuu, niskoihin sattuu, kaikkialle sattuu. Onneksi päähän ei satu. Se tästä vielä puuttuisikin. No niin, ja nyt soi Teuvo Vaateiden kuningas. Tatu pyöräteiden kuningas. Jossain tuolla on koti. Tuolla on ne kaikki kilsat tähän mennessä. Ei saata muu kuin jatkaa vaan. Ai. Ja nyt on kyllä niin valosa, että nämä valot sammuu nyt. Noin. Eikä niitä tarvitse enää tällä reissulla käyttää. Ihanaa. Kliks. Miu. Kläks. Käydäs kattooko aamu 5 Olarin skeittirampeilla porukkaa tekee trikkejä. Se on kyllä taas tyhmä juttu. Ei siellä ole ketään tietenkään tähän aikaan. Eiku ihan oikeesti. Noniin. Tyhjä on. Doo. Yllättynyt kyykkyy. Ei täällä ole kukaan yllättynyt. Minkä takia ihminen tekee tämmöstä itsellensä? Tämmöstä kärsimystä. Miksi? Että kun vois olla kotona nukkumassa. Kun vielä lomalla. Miettikää lomalla ihminen lähtee tekemään tämmöstä. Kysynpähän vaan. Miksi? Tässä on ihan tasasta, mutta ei vaan lähe. Ei vaan lähe. Tälle voi ehkä naureskella sitten viikon päästä, kun ei ole enää paikat kipeänä. Vaan mietin sitä, että mä istun täällä
tässä Pakin satulassa. Ne arvatkaa mihin me maanantaina istumaan. Satulatuoliin. Lisää satulaa. Jee. Mikä on se ajatuksen juoksu tän touhun takana? Aluksi mä ajattelin, että kyllä minä jaksan. 300 kilsaa vuorokaudessa. Nyt on mennyt ehkä 120. Se on ihan sippi. Aivan rikki. Ja loman jälkeen vielä satula istuu takas. Jee! Tosi hyvä fiilis se paasauksen jälkeen, niin otetaan tilanneraporttia, eli ei ole vielä ihan puolesvälissä. Vielä vajaa puolitoista tuntia olla puolesvälissä niin ajallisesti. Ja 127. Niin näillä statseilla olisi myös 250. Saa nähdä. Saa nähdä. Ja nyt päästään 210, niin se voi nostaa peukut pystyyn ja jalat ylös. Minäkö mä Olarin Prismassa? Ehkä voisi olla hyvä syödä välissä jotain muutakin kuin pelkkää suklaata. Tai fetajuustokolmioita. Miksi mä sanon moni, koska mä söin vaan yhden? Kaupasta haettu eväät. Aamupala. Sitten jätetään joku kiva penkki, missä syödä toi aamupala. Tässä on hyvä taukopaikka. Mitä asti evääksi tai aamupalaksi? Niin, tätä olisi pitänyt nostaa jo aikaisemmin. On tämmöstä urheilujuomaa olisi pitänyt ostaa aikaisemmin. Mutta ei opi. Ei ostanut. Banaani. Tietenkin banaani. Tää on aina hyvä. Ja legendaleipä. Kanakolmioleipä. Nää tästä naamaria ja sitten kotiin aamukahville. Palataan kohta. Mä en vielä viitti mennä kotiin, että mä yritän emmiä. Mä nyt täällä kodin lähistöllä jollain parkkiksella ajelen donitse. Nää ei oo meikäläisen jälkeen tässä maassa sit kuitenkaan, että vois oo syyttää näistä. Minä en ole näitä tehnyt. Niu. Mutta tästä saa hyvin metrejä plakkariin taas. Siis suihku, välisuihku, puolivälisuihku. Mä oon kyllä mielestäni ihan ansainnut sen. Eli kotiin, aamukahvi, suihku. No niin, katsojat hyvät. Olemme saavuttaneet puolen välin tässä jutussa. Aikaa olisi jäljellä 11 tuntia 32 minuuttia ja matkaa olemme kerryttäneet tällä hetkellä 136 kilsaa. Ja olen päättänyt, että tää leikki loppuu tähän. Mä kävin suihkussa, kävin makaa tähän meidän ihanalle villamatolle. Ja mä totesin, että ei tässä ole mitään järkeä. Ehkä joskus toiste sitten. Kiitos kun katsoitte. Nähdään seuraavalla, joka ei todennäköisesti ole tämmönen matkanpyöräilyvideo, vaan mennään todennäköisesti alamäessä tai maastossa. Kiitos, se on moikka.